Laila, on niin idun kauhea ja nyt lähdetään hakemaan tuota matkahuollosta pakettia ja korolla tietenkin kävellähän minä varmaan tällä pakka ei varmasti. Ja takki päälle, ding ding ding, kattokaa mikä huppari, mik mäk, kohta 40 vuotta vanha takki, nyt sitten mennään. Auto tulee, auto menee, la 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 la. Nyt saa mennä ja puhelin perkele soi saatana, vittu nyt jumalauta loppu se soittaminen. Dan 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 dau dau paketti jaa, ei matka uosta, la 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 la. Pipiekö piip perseensä. Siis köyhe liikenne pikkulauantaina kuulee, vaikka nyt ei ne autoja, ne tuli kuule tuosta vastaan, kuulee varmaan niin 4-5 autoa, mitä vitsiä täällä tapahtuu. Joo, niinpä, joo kyllä. Ai, ne keskään tietä vaan autoa. No niin. Tämme tuli haettua. Varusteleka. Asia virma. Niin, sitten no tuli pöyä, noin. Ja takki pois. Hus. Tehdään samalla mitä täältä tulee, niin tuossa on perää. Sakset. Tuosta valtetaan perkele tuosta, mitä saatana. Hetkinen. Tuomasin just tämä hupsi sitä pois. Ei sitä haittaa. Ei se mitään haittoa. Kuinka täältä on tämä? Oh yeah! Otapa mahtuu. Onko sopivan kokoinen? Pitääkö vaihtaa? Uuden karhea. Noin. Ja täälläkin on, ei se olekaan. Ei olekaan. Väärä hälytys. Viera Harrod Perhonen. Irtoa. Saa. Bumperi. Irtoa. Sikava bum. Hajaa! Käytävä. Onko tämä rikos oikeasti vai onko se, että sä lähti hyvältä? Kato heti. Tuo on just eikä meleekin. No niin. Tuo on noin. Oppas iso hukku. Tuo tämmönen. Se on tämmönen, varustelika kannattaa. Brr.
Se on siisti. Tuossa sakset muuten olisi vielä hyvää vieläkin ollut. Noin. Noin. Monta se taskua? Joku tasku, okei. Mikä katsotaan? Tämä on. Hyvä, että Coca-Cola pullo. Täällä on yksi tasku. Onko? Ei. Tuo on toinen tasku. Mikäs tämä on? Olikö tämmöinen tasku? Okei. Ok. Täällä tämäkin on. Joo, tässä on tämmöinen tasku. Siistiä! Hei! Puh! Ei. Täällä on kuittas kollega. No ei se mitään. Ei se mitään. Hyvä takki se on. No, se on tämmönen. Lallallall. Noin. Voi semmonen varustelekatakki. Ihan hieno. Nam nam.